Vielä kerran. Lukko aukeaa itsekseen pienestä täräyksestä. Viiden sentin jääalue oli 2 päivää sitten auki. Siltatyömaan paatti käy rikkomassa meidän jäät tästä. Joutuu käydä rannassa. Luistellen tai kävellen, ihan kummin vaan. Siellä on vähän turhaa ohutta. Reitti menee tonne. Ei kun perässä vaan avanto.
Kokeile kielellä tarttuuko. Tiedetään onko se rautaa vai muovi. Niin, kestääkö se varmaan. Meidän jäiden rikkojat tulee olemaan pitkän aikaa, kun kuljetetaan tavaraa ja miehistöä tuonne siltatyömaalle.